Joo, teillä nyt otetaan lauantai-blogi tässä ja teillä vieraileva tähti mulla. Morjesta. Mitäs Olli? No hyvää, aamu on taas auennut ja herätty, käytiin hyvällä aamupalalla ja mentiin illalla kalaa ja meni vähän myöhään, oltiin kämpillänä yhden aikaa. Jaha, tuliko sitä niin? No tuli, ahveni ja pitkän työn jälkeen. Tämä oli ihan uusi järvi, en ollut ikinä käynyt, Utajärvellä käytiin ja ei muuta kuin kovan työn takana paikan vaihtoa ja sieltä se sitten ahve alkoi nousemaan ja oli mukava, hieno ilme. Ja Ollihan pitää teillä kalaesityksiä joka päivä. Siellä Altala. Jätti-akvaarilla on tunnin välein oikeastaan ja sitten on perhoheittoa välillä. Joo. Välillä, että kannattaa tulla messuille käymään ja täällä on tosiaan, niin ne käy aina meidän osastolla kysymässä suoni. Potuun löytää VK-store-osastolla. VK-store-osastolla on minä, että Olli on tänä vuonna niin kilipaljan osastolla, mutta ei kerrota missä. Kyllä se siltä löytyy, kun ehtii. Mutta täällä tosiaan niin tämä ja huominen päivä vielä messuja jäljellä. Ja näin pois päin. Mutta ei tässä mitään. Tervetuloa kaikki vielä messulle tämän ja huomisen päivän aikana ja ostoksille ja näin pois. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnille.